Konstaapeli Jordan on löydetty. No? Partioauto löysi hänet. Mistä? Autostaan. Se oli pysäköitynä eräälle Head Roadin sivukadulle. Häntä oli ammuttu pään läpi. Hän on kuollut. Tällaisena hänet löydettiin tarkastajalla. Ruumiiseen ei ole vielä lainkaan koskettu. Hän ei siis istunut kuljettajan paikalla. Ei. Mutta istui, kun hänet ammuttiin. Istuimen selkänojassa on verta. Hänet ammuttiin tuohon ja sitten siirrettiin tähän viereiselle istuimelle. Niin tohtorikin sanoi. Ammuttu takapäin, niskalaukaus lähietäisyydeltä. Joten ampuja istui täällä takapenkillä. Aivan. Saavatko ambulanssimiehet vielä hänet pois? Antaa viedä. Selvä on, saa viedä. Mihin aikaan hän on kuollut? Kello 2 maissa. Hänhän erosi Jane Driscollista joskus niihin aikoihin. Ilmeisesti hän oli palaamassa takaisin. Huomasi jotain. Kaiketi pidätti jonkun. Vei vankinsa autoon ja tämä ampui hänet. Mutta miksei hän kertonut radiolla, mitä hän oli tekemässä? Niinhän tavallisesti tehdään. Jospa radio ei toiminut. Tarkistakaa radio. Selvä. Huomio, keskus. Kuuluuko? Kuuluuko? Kuuntelen. Kuuluu oikein hyvin. Selvä, kiitos. Radio on kunnossa. Oliko hänen muistikirjassaan mitään? Ei niin mitään. Saako rikostutkimus viedä auton pois? Antaa viedä. Siitä vaan, kaverit, viekää pois. Arveletteko, että hänet ammuttiin tässä? No ei missään tapauksessa. Silloin ruumis olisi vielä ajajan paikalla. Ruumis siirrettiin, jotta murhaaja voisi ajaa. Me emme siis ollenkaan tiedä, missä se tapahtui. Ei, emme vielä, mutta kyllä me nappaamme sen roiston. Kaikki muu saa nyt odottaa. Kaikki voimat keskitetään tähän. Vapaana olevat miehet on kutsuttava töihin, joka ainoa. Minä haluan kuulla mitään selityksiä. Kukaan ei tule esittämään mitään selitystä. Oikein, niin onkin. Mä haluan valokuvat autosta ja Jordanin kuvan. Ja sitten me tutkimme talolta, onko joku nähnyt hänet tai auton. Selvä. Lähettäkää kuvat televisioon. Näettekö niitä joka uutislähetyksessä? Oletteko nähnyt tätä miestä, tätä autoa? Jos, niin soittakaa. Ja me perustamme poliisiasemalle tapahtumahuone. Hoitakaa, että sinne vedetään ylimääräiset puhelinlinjat. Hoituu. Hyvä. Ja valokuvat myös sanomalehtiin. Sekä valtakunnallisiin että paikallisiin. Mehän ehtivät huomisiin, eikö totta? Ehti. Mitähän minä olen unohtanut? Julisteet. Kaiutin autot. Aivan, juu. Hoitakaa myös ne. Ja kun rikostutkimus on tutkinut auton, voisimme panna jonkun Jordanin näköisen ajelemaan sillä ympäri tienalta. Se saattaisi virkistää jonkun muistia. Hyvä ajatus. Jos tarvitset lisää apua. Ottakaa mitä ikinä tarvitsette. Jos tulee pulmia, kääntykää minun puoleeni. Muodosta Jordanista vielä. Hänhän ei ollut naimisissa. Ei, hän asui vielä vanhempiensa kotona. He jumaloivat häntä. Teille täytyy ilmoittaa. Niin. Tekisittekö te sen? Onko se käsky, tarkastaja? Ei tietenkään. Sitten minusta olisi parempi, että te tekisitte sen. Olette oikeassa. Kuten aina. Tapaamme poliisiasemalla. Selvä. Tapahtumahuone. Kyllä, sir. Ja missä näette se ja mihin aikaan? Selvä on, sir. Paljon kiitoksia avusta. No, oliko jotain järkevää, kersantti? Ei. Miten ihmiset voivatkin olla niin varmoja, että ovat nähneet auton ajelevan ympärinsä puoli tuntia sen jälkeen, kun löysimme sen sivukadulta? No, minä vastaan. Tapahtumahuone. Kyllä, rouva. Me tutkimme sitä poliisimurhaa. Missä tämä tapahtui? Ja te arvelette, että se oli juuri se auto? Miten sujuu?
Puhelimet soivat jatkuvasti. Voisitteko antaa nimenne ja osoitteen? Säkkikaupalla mahdottomia vihjeitä ja muutamia mahdollisiakin. Kopiot ovat korissa teidän pöydällänne. Kiitos. Te tapasitte Jordanin perheen. Tapasin. No, miten he suhtautuivat? Mitäs luulisitte? Saavuin paikalle, siellä oli meneillään juhlat. Laulua, naurua, kaikki sukulaiset koolla. No niin. Tiesittekö te, että Jordan oli kihloissa? Kyllä, hän taisi joskus mainita siitä. Suloinen tyttö. Hän oli myös paikalla. No niin. Mitäs me olemme saaneet kokoon? Näytän kartalta. Hänet on varmasti nähty tässä, menossa itäänpäin juuri ennen ampumista. Senhän me jo tiedämme. Niin. Hän on ollut matkalla hakemaan Jane Driscollia. No niin, sitten on tieto, että puolta tuntia myöhemmin hänen autonsa ajoi erästä kujaa täällä, Crosslin puolessa. Ai, sehän on ihan korvessa. Hänen olisi ensin pitänyt ajaa täältä tänne ja sitten tuonne, mistä hänet löydettiin. Niin. Kuinkahan luotettava silminnäkijä se on? No, puhelimessa mitä vakuuttavin. Mies asuu huvilassa päätiestä hiukan sivummalla, kertoo ollensa taluttamassa koiraa, kun auto hurjasti ohi. Pani numeron muistiin. Partioauto Alfa Charlie lähti tarkistamaan hänen ilmoituksensa. Tarkastaja! Niin? Puhelu Alfa Charlilta. Crosslin havainto joutaa roskikseen. Silminnäkijä on sokea kuin lepakko. Tuskin näkee edes autoa. Saatti sitten rekisterilaattaa. Kiitos vaan paljon. Näin. Kiitos Alfa Charlie. Tapahtumahuone. Niin. Kuulitte siitä radiosta, Sir. Niin. Missä sanoittekaan nähneenne auton? Puheluja tuli taukoamattomana virtana. Jordanin auto oli havaittu noin 60 eri paikassa, mitä erilaisimpia yleensä mahdottomiin aikoihin. 27 soittajaa oli nähnyt Jordanin liikkuvan jalan. Monet uskoivat varmasti kuuleensa laukauksia, 1, 2 tai kokonaisen tuli-iskun. Jotkut soittajista erehtyivät vilpittömässä mielessä, jotkut johtivat harhaan pahantahtoisuutta, mutta kaikki oli tarkistettava. Harvat lupaavan tuntuiset johtolangat jäivät pois yksi toisensa jälkeen. Emme päässeet askeltakaan eteenpäin. Tarkastaja. Tarkastaja. Hei, Mitä? kahvia. Kiitos. Oletteko kunnossa? Olen kuoleman väsynyt. Menkää kotiin ottamaan muutaman tunnin nokoset. Eikö? Kahvi varmaan herättää. Rikostutkimuksesta tuli alustava tieto. Niin. Jordanin autosta ei löytynyt mitään sellaisia sormenjälkiä, joista olisi apua. Sehän on suuremmoista. Polimme yhä paikoillamme. Niin. Ajattelin vain varoittaa tarkastaja. Niin. Puhelimessa on entinen vaimonne. Päivälliskutsu. Minä unohdin ilmoittaa hänelle. Kuule. Aivan. Joo, minä tiedän, minä olen todella pahoillani. Aivan niin, joo, aivan niin. Joo, taas kerran niin. Mutta se todella sattui olemaan jotakin tärkeämpää kuin sinä. Eräs meidän konstaapelimme... Halo. Enpä usko, että minua kutsutaan sinne enää uudestaan. Tarkastaja Carter, oletteko siellä? Toh. Vaan. Tarkastaja ja konstaapeli. Ja eikös vain olekin kahvia? Kersantti, luuletteko, että voisitte järjestää kupillisen minullekin? Se tietää kyllä sitä, että se on valmistettava erikseen, sir. No, mutta sehän on hienoa, kiitos. Minä suljen oven jälkeenne. No, kertokaa nyt ihmeessä, mitä on tekeillä, tarkastaja. Kaikki ovat niin synkeän näköisiä. Se ei varmastikaan voi johtua pelkästään siitä, että minä olen palannut. Konstaapeli Jordan on ammuttu kuoliaaksi. Jordan? Hyvänen aika. Miten se tapahtui? Pumpasin hänen tietoja päivän tapahtumista. Jordanista ja Driscollista. Driscoll Parka. He olivat todella päättäneet, että hänen on kuoltava. Eivät halunneet häntä tiedottamana tai kuolevana, vaan todella kuolleena. Mutta hän oli heille kova pähkinä.
Vaikka he ajoivat tarkoituksella hänen ylitseen, hänen onnistui ryömiä piiloon. Joten heidän oli pakko lähteä etsimään häntä. Kirkkoherran asunnosta. Ja kun he murtautuivat sisään, he olivat tietysti etsimässä Driscollia. Niin, se oli ainoa talo lähistöllä. Ja kun he saivat selville, että hän oli jälleen sairaalassa, he lähettivät jonkun suorittamaan työn loppuun. Driscollin oli kuoltava, mutta syytä minä en tiedä. Miten sujui käyntinen saarella? Täydellistä ja perinpohjaista ajanhukkaa. Ei ole mitään syytä, miksi vastapuoli kiinnostuisi sikäläisestä armeijan yksiköstä. Heidän laitteensa on hyvin vähän salaisia ja vastapuoli tuntee ne luultavasti paljon paremmin kuin me. Tapasitteko luonnonsuojeluyhdistyksen väkeä? Siellä oli heistä vain 2. Kauhistuttava innokas amerikkalainen ja hänen yhtä kauhistuttava rouvansa. Lintutieteilevä Scotti sen sijaan oli matkustanut tänne vanhan kirkkoherran hautajaisiin. No, minut pakotettiin katsomaan luolaa, joka oli täynnä talvehtivia lepakoita. Ja jos on mitään pahaa hajuisempaa, luojan kiitos, en ole sitä vielä kohdannut. Joka tapauksessa se johtolanka oli väärä. Voimme heittää saaren mielestämme. Noilla kuolemantapauksilla on jokin muu yhdistävä tekijä. Ikävystytänkö teitä, tarkastaja? Suokaa anteeksi, Sir. Juuri tällä hetkellä olen keskittynyt vain konstaapeli Jordanin kuolemaan. Mikään muu ei merkitse mitään. Olen pahoillani, tietenkin. Onko teillä mitään johtolankoja? Ei, minkään näköisiä. Viitsittekö vastata, Natal? Tarkastaja Carterin puhelin. Päivää, rouva Norton. Mitä? Ei, pysykää siellä. Olemme siellä aivan hetken kuluttua. Mistä on kysymys? Se oli joku nainen, joka asuu vastapäätä minun kortteeriani. Hänen poikansa oli saanut joululahjaksi Polaroid-kameran ja poika on ottanut kuvan Jordanin autosta. Nyt lähdettiin. Odottakaa, tule mukaan. Minä olen pahoillani, etten ollut kotona aikaisemmin, kun teidän miehenne kulkivat täällä kyselemässä. Mutta me olimme kylässä sisareni luona ja tulimme vasta vähän aikaa sitten kotiin. Anteeksi, ketkä me? Pikkupoikani ja minä. Mutta ei kai häntä tarvita. Hän on jo vuoteessa. No ehkä ei, jos te kerrotte meille siitä valokuvasta. Ostin hänelle joululahjaksi sellaisen Polaroid-kameran, jollaista hän oli jo kauan toivonut. Sisareni ja lankoni tulivat noutamaan meitä juuri vähän yli 2. Ja pikku Dick, siis minun poikani, halusi yllättää heidät ottamalla heistä kuvan. Hän kurkotti ulos ikkunasta ja odotti heidän saapumistaan. Oliko se tämä ikkuna? Oli, juuri se. Siitä näkyy suoraan alas kadulle. No niin. Kun he olivat nousseet autostaan, hän otti heistä kuvan. Sellaisen värikuvan, joka valmistuu heti saman tien. Eikö ole merkillistä, mitä kaikkea ne nykyään osaavat? Kyllä. Niin, anteeksi. En ajatellut sitä sen enempää ennen kuin palasimme siskolta kotiin ja katselin telkusta uutiset. Sen poliisin auto näkyy tässä kuvassa. Katsokahan. Tuossa. Ihan selvästi. Kuva esitti katua nähtynä yläkerran ikkunasta. Etualalla setä ja täti ylittivät juuri katua hymyillen ja vilkuttaen. Taaempana oli Jordanin poliisiauto pysäköitynä Natalin kortteerin eteen. Auto oli tyhjä. Jalanjäljet lumessa johtivat siitä taloon. Mutta meidän huomiomme kiinnittyi vielä yhteen autoon, joka oli pysäköitynä hiukan kauemmaksi kadun viereen. Harmaa Jaguari. Tuo on se auto, joka yritti ajaa päälleni. Oletteko varma? Ilman muuta. Silloin siinä oli 2 ihmistä sisällä, mutta nyt ei näytä olevan ketään. Pystyttekö erottamaan rekisterinumeron? Nippa nappa ULU 63